Tarja ja Michael, teillä tuntuu juttua riittävän. Nyt alkaa The Voice of Finlandin 5. kausi, niin miltä tuntuu palata vanhan bossen kanssa tekemään hommia? Ihanaa. Tämä on tosi kivaa. Todella iloinen, että saatiin porukka kanssa, eikö näin? Kyllä, kertakaikkisen mahtava kausi on ollut jo ja tulossa ja tätä on tehty nyt kyllä niin hyvällä mielellä, että vielä paremmalla mitä edellinen kausi. Niin juuri. Teillä on melkoinen tähtivalmentajien nelikko, niin kertokaa jotain siitä, miten teidän yhteistyö on sujunut. Näyttää ainakin toimivan tosi hyvin. Siis meillähän toimii, koska meillä on niin mahtava yhteishenki kaikkien coachienkin välillä ja on semmoinen turha jännitys on poissa ja tiedetään mitä tehdään, ei vaan että tuetaan toisiamme. Siihen se perustuu oikeastaan, että jokainen haluaa tietysti ne parhaat laulajat oman tiimiinsä, mutta se, että se on vaan niin luonnollista ja ihanaa ja se työn tekeminen on oikeasti herkullista. Laulajia oikeasti autetaan tässä ohjelmassa. Ja nyt kun kaikilla on, heilläkin on nyt jo 1 kausi vyön alla niin sanotusti, niin nyt on niin jotenkin tosi helppoa ja oli kyllä on kivempaa kuin koskaan kyllä. Ja voisi laatu se on kaikki ihana kuulla sun suusta, koska sä oot ollut siinä ihana. On. Nyt on oikeasti näin. Michael, sä oot melkoinen The Voice of Finland -konkari. Sä oot ollut jokaisella Suomen kaudella mukana. Niin mikä saa vuodesta toiseen, mikä on tämän ohjelman se pihvi tai se juttu, mikä saa pysymään mukana? No, sitä on ensinnäkin kiva tehdä. Mä nautin suunnattomasti tästä. Se on niin hauskaa vaan. Ja tässä ryhmässä on kaikki, meillä on niin hyvä yhteishenki ja on niin kiva tehdä. Ja sitten opin myös itse nykymaailman musasta niin tämän hetkisestä paljon. Kyllähän me opitaan tosi paljon. Niin, näitä laulajilta ja nuorilta uusilta kyvyiltä, niin on se aina niin kiva. Mä sanon, että niin kauan kun tää on kivaa, niin mä teen.